20 vuoden kuluttua mä toivon, että ihmiset ajattelisivat vielä enemmän heidän kulutustapojaan ja yleensäkin valintojaan. Ja ei myös yksittäishenkilöt, mutta yritykset ja yhteisöt, mitä seurauksia valinnoilla on, ja kierrätettäisiin enemmän. Ja ylipäänsä kaikki seuraukset, mitä meidän valinnoilla on ympäristölle, ympäristön kannalta. 20 vuoden kuluttua fossiiliset polttoaineet ovat historiaa ja ydinvoimalle on löydetty ympäristöystävällisempiä vaihtoehtoja. Ja joukkoliikenne toimii paremmin, mitä se toimii tänä päivänä. 20 vuoden kuluttua toivon, että meillä on luontoystävällisiä tuotteita, joissa jo tuotteen hinnassa on huomioitu ympäristövaikutukset. 20 vuoden päästä mä toivoisin, että luonnonsuojelutyö olisi edistynyt pidemmälle kuin tänä päivänä. Tulevaisuudessa mä toivon, että voi kuulostaa ehkä lapselliselta, mutta että meillä olisi autoja ja jopa lentokoneita, jotka olisivat ympäristöystävällisiä, että päästäisiin niin pitkälle kehityksessä, että saataisiin lentokoneetkin jopa joutsen merkityksi. Mutta lähitulevaisuudessa mä toivoisin näkeväni enemmän elintarvikkeita ja sitten myös elektroniikkaa, joka olisi joutsen merkittyjä ympäristöystävällisiä ja kestävän kehityksen mukaisia. Tulevaisuudessa toivon, että kenkiä ja kännyköitä ja muita elektronisia laitteita saa joutsenmerkillä varustettuina. Tulevaisuudessa mä toivoisin, että esineet, jotka liittyvät lapsiin, olisi kaikki Svanen-märkta.